Hei vaan ja mukavaa torstaita. Kiva, että olet tullut uuden ja toisen Salakavala-jakson pariin. Mä oon tänään ulkona nauhoittamassa, että toivotaan, ettei tule hirveätä taustameteliä. Mä yritän aina keskeyttää siksi aikaa nauhoittamisen tai ainakin puhumisen, kun auto menee ohi, että ei me äänet päällekkäin. Tänään aiheena on Susanne Lindholm, ja sehän oli ensimmäinen kellarisurmien uhri, ja on ehkä se julkisuudessa eniten ollut tapaus. Mutta mä kerron tässä vähän ensin kellarisurmista, että mitä se piti sisällään. Eli illanvietosta tulossa olleet naiset kuristettiin kuoliaksi Käpylässä, Pasilassa ja Kontulassa. Kellarisulmat ovat pysyneet vuodesta toiseen mysteereinä. Henkirikokset tehtiin uhrien kotikerrostalojen kellareissa ja naiset joutuivat myös seksuaalirikosten uhreiksi. 3 kerrostalon kellaria Helsingissä, 3 väkivaltaista kuollutta naista. Mitä tapahtui Susanne Lindholmille Käpylässä vuonna 1976, Seija Kekkoselle Kontulassa vuonna 1980 ja Onerva Ketolalle Pasilassa vuonna 1981? Poliisin julkisuuteen kertomien yksityiskohtien perusteella varsin samankaltaisilta vaikuttavat henkirikokset ovat pysyneet pimeinä vuosikymmenien ajan. Aikojen saatossa niitä on yritetty myös yhdistellä toisiinsa, joskin poliisi on myös ampunut alas huhuja, joiden mukaan vapaalla jalalla olisi sarjamurhaaja. Joitakin vuosia sitten eläkkeelle jäänyt Helsingin poliisilaitoksen rikosylikomissaario Juha Rautaheimo mainitsee kellarisurmat viime vuonna julkaistussa muistelmakirjassaan Hermo, murharyhmän mies. Iso lukusuositus tuosta kirjasta. Mä itse kuuntelin BookBeatista sen äänikirjana ja oli kyllä hyvä. Nämä kaikki 3 naista oli surmattu erilaisissa kellaritiloissa eri puolilla Helsinkiä, Rautaheimo kertoo kirjassaan. Jo alkuperäiset tutkinnanjohtajat antoivat julkisuuteen tietoja, joiden poliisi toivoi johtavan henkirikoksina alusta asti tutkittujen tapausten selviämiseen. Ensin oli tämä Käpylässä tapahtunut Susanne Lindholmin surma 76, mutta sitä mä en kerro sen enempää, kun se on nyt jakson aiheena. Postinjakaja Seija Kekkonen, 41 vuotta, oli tulossa pikkujouluista ravintola kaivohuoneelta, kun hän joutui henkirikoksen uhriksi kotitalonsa kellaritiloissa Keinulaudantiellä Kontulassa. Tapaus paljastui juhlien jälkeisenä aamuna, eli sen itsenäisyyspäivänä vuonna 1980. Sen sijaan 3. kuolleena kerrostalon kellarista löytyneen naisen tapaus jäi aiempien kellarisurmien tapaan pimeäksi. Kasöörin katu 2. Pasilassa henkensä menettäneenä löytyi 42-vuotias Onerva Ketola. Uhri oli ollut poliisin tietojen mukaan viettämässä perjantai-iltaa baarissa Kalliossa 30. tammikuuta 1981, minkä jälkeen hän kävi vielä ystävänsä luona Sturen kadulla. Sieltä hän käveli 1,5 kilometrin matkan kotitalolleen Itä-Pasilaan. Kyseisiä tapauksia kuvaltiin tuolloin seksuaalimurhiksi. Mun mielestä tässä on yksi ja sama tekijä, vaikka poliisi on sitä mieltä ollut, että näissä kaikissa ei olisi sama tekijä. No, toinen teoria tietysti voisi sitten olla, että ensimmäinen oli ihan tämmöinen sattumanvarainen surma. Ja sitä sitten toinen lähti matkimaan ja kolmas lähti matkimaan, mutta kyllä mä niin kuin sinne sarjamurhaajan puoleen kampeen. Yle Areenassa on podcast nimeltä Viimeinen johtolanka, jonka toinen tuotantokausi käsittelee kellarisurmia laajemmin. Kannattaa kuunnella, oli mielenkiintoinen ja sehän on ilmaispalvelu. Lähteenä olen käyttänyt jakson tapauksissa Wikipediaa sekä Helsingin Sanomien artikkeleita, mutta ei tässä, mennään päivän jakson pariin. Niin ja toivottavasti ketään ei häirihe nää mun aurinkolasit. Mun on pakko pitää näitä, koska mä enää muuten lukee mun lunttilappuja. Mun silmät vuotaa silloin hirveesti. Susanne Lindholmin murha on 8. elokuuta 1976 tapahtunut selvittämätön henkirikos, jossa 25-vuotias lentokenttävirkailija Susanne Helene Lindholm löydettiin raiskattuna ja surmattuna kotitalonsa pyöräkellarista Helsingin Käpylästä. Lindholm oli ollut viettämässä lauantai-iltaa ensin Haakassa ja myöhemmin Helsingin keskustassa ja päätynyt Mannerheimintien varrella sijaitsevaan hotelli Hesperiaan. Silminnäkijä havaintojen mukaan hän oli hotellin ulkopuolella noin kello 03 aamuyöllä, minkä jälkeen hän oli poistunut Mannerheimintietä pitkin Helsingin kadulle. Lindholmin kotimatkassa ei ole tämän jälkeen lainkaan havaintoja. Ei ole sitten myöskään tiedossa, kulkiko hän noin 4 kilometrin matkan jalan vai autokyydillä.
Talon asukas löysi Lindholmin ruumiin Sofialehdon katu 9B pyöräkellarista seuraavana iltapäivänä kello 13.30. Hänet oli raiskattu ja kuristettu erittäin raasti. Susanne Helene Lindholm syntyi 9. joulukuuta 1950 ja hän työskenteli virkailijana Helsinki-Vantaan lentoaseman matkatavaroiden vastaanottopisteellä. Lauantaisen työpäivän päätyttyä hän halusi lähteä juhlimaan ja kun kukaan Lindholmin työtovereista ei halunnut tulla mukaan, hän soitti Haakassa asuvalle ystävättärelleen. Autokyydin Länsi-Helsinkiin hän sai miespuoliselta ystävältään. Jätettyään Lindholmin kadun varteen hotelli Haakan eteen ystävä jatkoi välittömästi matkaansa kotiinsa Kannelmäkeen. Illanvieton Susanne aloitti siskonsa Camilla Lindholmin kanssa hotelli Haakassa kello 22 jälkeen. Sieltä naiset siirtyivät hetkeksi Helsingin keskustassa sijaitsevalle Helsinki-klubille. Susanne tapasi siellä vuonna 1947 syntyneen norjalaismiehen, joka oli Suomessa liikematkalla. Susanne poistui miehen kanssa Mannerheimin tielle hotelli Hesperiaan. Camilla sisko ei lähtenyt mukaan, vaan poistui seurasta kello 1.20. Hän matkusti kotiin pian lähteneellä viimeisellä bussilla. Hesperiassa Lindholm oli vierailut muutaman minuutin ajan norjalaisen hotellihuoneessa ja nauttinut siellä viskikrokin. Kolmen aikaan yöllä Lindholm oli valittanut väsymystä ja tulevaa työpäivänsä. Hän kieltäytyi miehen saattotarjouksista kotiin, mutta vaihtoi tämän kanssa puhelinnumeroita ja sopi tapaamisen seuraavaksi päiväksi. Kaksi opiskelijapoikaa oli nähnyt Lindholmin seisovan hotellin ulkopuolella odottavan näköisenä noin kello 03-03.10. Poliisitutkimusten mukaan hän torjui kaikki kyytiehdotukset ja siirtyi kävellen Mannerheimin tietä pitkin läheiselle Helsingin kadulle. Nämä ovat viimeiset havainnot Lindholmista. Viimeinen suora bussilinja kotiin Käpylään oli mennyt noin kello 1.20, mutta muilla linjoilla hän olisi päässyt vielä lähelle noin kello 2.45. Hänellä ei ollut taksirahaa mukanaan. Kukaan ei ole myöskään ilmoittautunut hänen kuljettajakseen kotimatkalla. Susanne Lindholm oli asunut vuodesta 60 lähtien vanhempiensa ja sisarustensa kanssa Käpylässä osoitteessa Sofialehdon katu 9B, jonne on hotelli Hesperiasta 4 kilometrin matka. Talossa asunut nainen kertoi heränneensä avunhuutoihin sunnuntai-aamuna kello 4. Hän painotti kuulleensa etäisesti naisen huutoa ja sanan auttakaa. Hän ei kuitenkaan reagoinut ääniin mitenkään, vaan jatkoi uniaan. Lindholmin perheen alapuolella asunut kanslianhoitaja Jouko Saarto puolestaan sanoi kuulleensa rappukäytävästä edestakaista kävelyä, miehen ja naisen ääniä sekä kellarin käytävän oven paukahduksen varmuudella kello 20 yöllä. Talonmies, joka asui aivan ulko-oven ja kellarirapun yläpuolella, ei ollut kuullut mitään. Kellarin yläpuolella asunut isännöitsijä oli surmayönä matkoilla. Talon hiljattain muuttanut varatuomari Esko Savolainen löysi Lindholmin kuolleena pyöräkellarista seuraavana iltapäivänä sunnuntaina 8. elokuuta noin kello 13.15, kun hän oli ollut hakemassa kellarista polkupyörän pumppua. Lindholmin työpäivä lentokentällä oli ollut määrä alkaa samoihin aikoihin. Koska nuori nainen makasi keskilattialla pääveri lammikossa, Savolainen kiirehti talomiehen luokse, joka soitti poliisit paikalle. Lindholm oli raiskattu ja kuristettu hänen kassistaan otetulla Finnairin paidalla erittäin raaasti. Rikospoliisin mukaan kyseessä oli seksuaalirikos ja uhri oli ruhjottu epäinhimillisellä tavalla. Kellarissa oli käyty ankaraa kamppailua, kunnes Lindholm oli joutunut luovuttamaan. Vaatteet olivat sekaisin ja ruumiin päälle oli asetettu suksisauva ja lasten muovilapio. Toisaalta Susannen isä, eläkkeellä ollut urheilutoimittaja Torsten Lindholm, kertoi seuran haastattelussa vuonna 1976 hieman eriäviä väitteitä. Hänen mukaansa Susanne oli siististi peitelty työtakillaan Finnairin vihreällä jakulla, jota tämä oli pitänyt harteillaan. Tapahtunutta alettiin heti tutkia asiantuntijavoimin ja esimerkiksi Helsingin rikospoliisin tutkimusauto lähti liikkeelle poliisilaitoksen 150-vuotisjuhlien kalustonäyttelystä. Lindholmin tuntomerkit ja myöhemmin valokuva levitettiin pian julkisuuteen. Poliisia askarrutti kuinka ja mihin aikaan uhri oli joutunut kotitalonsa kellariin. Kysymyksiä herätti erityisesti se, kuinka Lindholm oli rahattomana päässyt kotitalolleen, sillä kävellen matka oli melko pitkä. Poliisia kiinnosti, saiko Lindholm autokyydin surmaajaltaan vai liittyykö tämä seuraan vasta kotiovella. Poliisi uskoo, että uhri surmattiin tunnin sisällä siitä, kun hän lähti hotellista.
Kuolin ajaksi määriteltiin tutkimusten perusteella kello 03-04. Poliisi tarkisti pienimmätkin vihjeet. Lindholmin yökerhossa tapaamat henkilöt selvitettiin ja lähiasukkaat kuulusteltiin tarkoin. Poliisi vetosi myös takseihin ja muihin mahdollisiin kyydinantajiin. Lindholmin kotimatka ja reitti jäivät kuitenkin epäselväksi, eikä ole tiedossa, kuinka hän tuli kotiin. Aluksi poliisi oli toiveikas, sillä tutkimukset edistyivät nopeasti. Epäiltyjen joukko oli pieni ja sitäkin pudotettiin nopeasti kaksi henkilöä, joiden alibit osoittautuvat tiukossa kuulusteluissa kestäviksi. Ensimmäinen epäilty oli Sofialehdon kadulta hermostuneen oloisena taksiin noussut mies. Myös Lindholmin seurassa liikkunut norjalainen mies joutui poliisin kuulusteltavaksi. Hänellä oli vankka alibi, eikä häntä epäillä syylliseksi. Tilanne hankaloituu, kun tapaukselle ei kuukausien aikana löytynytkään ratkaisua. Epäiltyjen määrä kasvoi kymmeniksi, jopa sadoiksi. Surman aikaan vuonna 1976 rikospaikkatutkinta oli jo niin kehittynyttä, että poliisilla oli hallussa materiaalia, jotta voidaan uusin menetelmin analysoida entistä paremmin. Koska Lindholmin kotimatkasta ei ole kunnollisia havaintoja, poliisit ovat pitäneet todennäköisenä, että hän saapui kotiin auton kyydissä. Teoriaa tukee se, että Lindholmia kuvailtiin poikkeuksellisen kauniiksi naiseksi, joka normaalisti herätti huomiota. Miestuttavan mukaan Lindholm ei voisi kulkea kadulla niin, ettei tämän perään katsottaisi. Toisaalta isä Torsten Lindholm on kertonut, että Susanne oli monesti kävellyt yöllä kotiin raitiovaunukiskoja pitkin, nimenomaan huomion välttämiseksi. Isän mukaan Susannea oli ahdisteltu ennenkin ja hän pelkäsi. Vain muutamaa kuukautta ennen kuolemansa Susanne oli sanonut siskolleen Kamillalle, ettei missään tapauksessa voisi mennä kenenkään vieraan autoon. Sofianlehdon katu 9 lähistö oli tapahtuma-aikaan hiljaista ja niukasti valaistua seutua. Alueella oli myös paljon pieniä, mutta tiheitä metsiköitä. Rikosylikomissaario Juha Rautaheimon mukaan mahdollisuuksia Lindholmin ja murhaajan kohtaamiseen on 3. Joku saattoi seurata Lindholmia ja yllättää hänet talon alaovella. Surmaaja saattoi olla hänelle kyydin tarjonnut mies, tai sitten surmaaja ja uhri kohtasivat ovella. Rautaheimo nostaa esiin kotitalossa olleet juhlat. Hän epäilee niissä olleiden kuulustelujen kattavuutta ja pohtii sitä, että joku juhlista käännytetty olisi tullut Lindholmia vastaan ovella. Poliisi ja Lindholmin vanhemmat olivat molemmat sitä mieltä, että Lindholm on pakotettu menemään pyöräkellariin, joka sijaitsee 3 lukitun oven takana. Vanhemmat kuitenkin pitivät kellariin menemistä epätavallisena, sillä Lindholmilla oli tapana tuoda miesvieraat omaan huoneeseensa. Tässä tapauksessa murhaajaa on oletettu poikkeuksellisen voimakkaaksi, sillä 160-senttinen Lindholm on sanottu olleen pienestä ja hennosta koostaan huolimatta jäntevä, urheilullinen nainen. Sen sijaan talonmies uskoi, että rappuun ja kellariin on menty yhteisymmärryksessä, sillä muuten tilanteesta olisi syntynyt huomiota herättäviä ääniä. Lindholmilla oli tapana ärsyyntyä helposti, eikä hän sietänyt minkäänlaista ahdistelua. Lisäksi avaimet löytyivät hänen omasta taskustaan. Kellariin pääsi vain talon asukkaiden avaimilla. Talonmies oli tarkistanut ulko-ovet edellisenä iltana kello 21.30 ja todennut niiden olevan lukossa. Ulko-ovet olivat ovisummerien vuoksi kiinni yötä päivää. Rikosylikomissaario Rautaheimo piti selvänä, että sisään on menty Lindholmin avaimilla. Vuonna 1982 alettiin selvittämään seksuaalimurhaan ja useisiin seksuaalirikoksiin syyllistyneen Suomussalmella vuonna 1944 syntyneen Espoossa asuneen linja-auton kuljettaja Jalo Eetu Seppäsen yhteyttä kellarisurmiin. Seppänen raiskasi ja surmasi 6. heinäkuuta 1981 18-vuotiaan Helena Mäntylän Helsingin Haakassa. Teko tapahtui noin 5 kuukautta viimeisen kellarisurmien jälkeen. Henkirikos tehtiin tässäkin tapauksessa kuristamalla ja kellarisurmien tapaan tekijä ja uhri olivat kohdanneet uhrin ollessa myöhään illalla kotimatkalla. Lisäksi sekä Helena Mäntylältä että kellarisurmien uhreilta oli viety esineitä. Esineiden vieminen on sarjamurhaajille tyypillinen piirre, sillä heidän on tapana ottaa uhreiltaan voiton merkkejä ja muistoesineitä. Seppänen kertoi tekojensa motiiviksi sen, että hän halusi kostaa naisille, että muut naiset olivat jättäneet hänet. Hänen avioliittonsa oli päättynyt eroon hieman ennen Susanne Lindholmin murhaa. Seppänen oli pitkään epäiltynä Susanne Lindholmin murhasta, mutta häntä ei kuitenkaan koskaan tuomittu, ja kaikki 3 kellarisurmaa ovat edelleen selvittämättä.
Sarjamurhaajan mahdollisuutta Susanne Lindholmin tapauksessa pohdittiin myös jo vuonna 1979, kun tutkittiin Susanne Lindholmin murhan ja vuonna 1979 tapahtuneen 28-vuotiaan Helena Korlinin murhan yhteyttä toisiinsa. Matkatoimistovirkailija Helena Korlin, jota lehdistö kuvasi Susanne Lindholmin ystävättäreksi, katosi maaliskuun lopulla 1979 Helsingin etutöölöstä, ja katoamisen syyksi paljastui henkirikos, ja Helena Korlinin murhassa tuomittiin lempinimellä Seeli ja Punavuoren Pukki, tunnettu vuonna 1944 syntynyt seksuaalirikollinen Carl Erik Björkqvist. Björkqvist oli kuristanut ja paloitellut Korlinin sen jälkeen, kun Korlin oli kieltäytynyt seksistä hänen kanssaan. Sittemmin poliisi luopui epäilystään Björkqvistin osallisuudesta myös Susanne Lindholmin murhaan. Tapaus on jäänyt selvittämättömäksi. Vuonna 2004 aloitettujen uusien tutkimusten myötä tehtiin kiinniotto. Auto menee. Mutta todisteita epäilyn syyllisyydestä ei ollut riittävästi. Ilta-Sanomien rikos-TV-raportti vuonna 2014 keräsi pari uutta vihjettä. Molempien epäiltyjen taustat oli kuitenkin tarkistettu jo aiemmin. Siinäpä se. Mitä mieltä sä oot? Onko kyse yksittäisistä tekijöistä vai onko kellarisurmilla ja mahdollisesti myös näillä muilla uhreilla tekemistä keskenään? Onko noihin aikoihin Suomessa liikkunut sarjamurhaaja? Kerro mulle mielipiteesi. Minä haluan kuulla, mitä mieltä sinä olet. Me nähdään ja kuullaan taas parin viikon päästä. Katsotaan, mitä minä silloin teille keksin. Ei kun mukavaa ja aurinkoista viikon jatkoa. Hei hei!